Joo. Jos te ihmettelette, että miksi täällä vissyjä vedetään naamariin, niin ei nää ole mitään nää vissyt ole mitään kaljankorvikkeita, vaan nää on hyviä janojuomia. Jos janottaa, niin nää on hyviä, kun toi raanavesi on mitä on. Se raanavesi, se on mitä on toi raanavesi. Se on vähän semmoista, mitä on toi raanavesi. Sen kyllä huomaa ton raanavedettä, minkälaista se raanavesi on. Se ei ole mitään parasta mahdollista toi, niin kun, yritetty toi puhdistaa toi raanavesi tai juontivesi. Näin. Ja mitä enemmän oot juonut lähdevettä, mikä on kaikista paras, olisi lähdevesi. Se on kaikista paras. Siinä ei olisi mitään. Lähdevesi olisi puhdasta. Se olisi oikein puhdas tuote toi lähdevesi. Niinku, se olisi niinku kaikista paras toi lähdevesi. Se on niin puhdasta kuin olla ja osaa. Sitten kun sä oot vähän aikaa juonut lähdevettä, sitten kun sä menet juomaan raanavettä, niin sä huomaat kuinka teollista toi raanavesi on. Ja yritetty puhdistaa kaikilla kemikaaleilla toi raanavesi ihmisille juotavaksi. Että ihmiset voi juoda raanavettä, ettei se tulisi ihmisille mitään ongelmia, kun se juo vettä. Niin sen sä maistat sen, miten rautapitoinen toi raanavesi on, semmonen kauhea, se on hirveä maku. Kun sä oot juonut jonkun aikaa kunnon puhdasta lähdevettä, missä ei ole yhtään mitään. Se on niin puhdas kuin olla ja osaa. Se on niin luonnon tuote. Raanavesi. Kun lähdevettä juot, niin siinä ei ole mitään sellaista, niin kuin, mitään kemikaaleja. Se on aivan puhdasta. Se on luonnon tuote, se lähdevesi. Se on niin puhdasta kuin olla ja osaa. Mutta kun sitä ei ole saatavilla, niin joudutaan juomaan puhdistettua raanavettä, mitä ei muuten voisi edes juoda. Ja se pitää puhdistaa, kun se putkista tulee. Se pitää olla sellaiset kemikaalit, että kun se putkista tulee ihmisille käyttökelpoinen käyttövesi ja juontivesi, niin se pitää olla sellaiset kemikaalit, että kun se putkista tulee, pitkän matkan putkista tulee, että sieltä ei tule mitään putkistakaan. Että putkistakaan ei irtoa mitään ongelmia ihmisille, että kun ne juo sitä, niin heti niillä pörähtää housuun ja mahassa, vaikka voisi tulla, ettei tule matojakaan. Sieltä ei koskaan tiedä, kun jos juo likasta vettä, niin voi tulla matojakin.